Moi, mä oon Ville Ja mä oon Karla. ja me ollaan Kompleksinen kaksikko. Ja tää on siis Kompleksisen kaksikon podcasti. Ja tosiaan tässä on niin ideana vähän kertoa meidän tarinoita tästä sairauden matkalta. Ja tänään meillä olisikin aiheena sitten tommonen kaikkia joskin koskettava aihe kuin lääkärin kohtaaminen, joka itselleni on hyvin semmoinen, sanotaanko yleisestikin hyvin semmoinen haastava ja hankala ja näin niin kuin uunituoreeltaan tältä päivältä vielä haastavampi, koska oli terveydenalan ammattilainen, ei suoraan lääkäri, mutta kenen kanssa oli, niin olemme niin kaukana toisistamme aaltopituudella, että tämmöisenä uppiniskaisena maalaisena niin olisi tehnyt mieli lähteä kävelemään ja sanoa, että pidät tunkkis, koska ei, niin kun ei vaan sanat ei kohtaa. Tai sanat kohtaa, mutta ei tarkoitus. Sanotaan näin, niin se on niin hankalaa aina, mutta niin kun ylipäätään niin kun koen aina hyvin haastavaksi sen uudelleen kertomisen ja semmoisen tavallaan vanhan puimisen, koska se vanha ei muutu kuitenkaan. Mä oon sitä mieltä, että Mm. se kuitenkin se on meillä niin kuin, meidän kohdalla niin kuin tavallaan elettyä elämää jo se, mitä on sattunut ja yritetään nyt vaan pärjätä sen kanssa, niin se on aina vähän semmoista, että se niin kuin repii auki omalla tavallaan. Niin se on hyvin, hyvin raskasta ja ehkä me, ja tiedänkin, että saamme tähän keinoja tämän jakson myötä, mutta miten sulla? Minkälaisia kokemuksia sulla on? Joo, no täytyy sanoa, että tietenkin harvemminhan se syy, että hakeutuu lääkäriin, niin on lähtökohtaisesti sellainen positiivinen, että Kyllä. ellei nyt ole jotain todella suurta mullistusta tapahtunut, mutta että kyllähän se niin kuin, siihen liittyy paljon tunteita. Lääkärin käynniin ja niin kuin siihen valmistautumiseen ja ehkä mä luulen, että meillä CRPS-potilailla, en nyt toki halua yleistää, mutta semmoinen mututuntuma, mikä itsellä on tullut, kun on muidenkin kanssa paljon tästä aiheesta keskustellut, niin on se tavallaan semmoinen pelko siitä, että et tule ymmärretyksi ja kuulluksi. Eli jotenkin että sitä sun sairauttaa, kipua, mitä ikinä nyt oireet on, minkä takia lääkäriin menet, niin niitä ei niin kuin uskota ja vähätellään ja jopa niin kuin, omallakin kohdalla niin on kokemuksia ihan kyllä niin kuin laidasta laitaan. Et onneksi on paljon niitä positiivisia kokemuksia, hyviä kokemuksia, mutta sitten kyllä joukkoon mahtuu todella niin kuin, semmoisia jopa niin kuin traumatisoivia kokemuksia ja niistä niin kuin jotenkin toipuminen ja semmoisen tietynlaisen niin kuin uskon palauttaminen siihen, että tästä maailmasta löytyy niin kuin lääketieteen ammattilaisia, jotka haluavat auttaa. Että se, mikä mua ehkä niin kuin lääkäreiden, kun heitä kohtaa, jos mä nyt puhun tämmöisestä niin kuin negatiivisesta kohtaamisesta, niin ehkä kaikista eniten ärsyttää sellainen asenne, että kyllä minä tiedän. Joo, Ja kun todellisuudessahan niin kuin tämäkin sairaus on todella yksilöllinen, jokaisen potilaan tilanne on aivan uniikki, eikä siitä oikeasti tiedä kukaan muu kuin se potilas itse. Siis siitä, mitä se todellisuus niin kuin oikeasti on. Että tavallaan sellainen, niin kuin, että kohdattaisiin potilas niin kuin silleen, ikään kuin samalta tasolta, missä se potilas on, ja jotenkin niin kuin kunnioittavasti, niin mä luulen, että sillä pääsisi jo niin kuin tosi pitkälle. Ja kyllä mä niin kuin potilaan sanoin, että kaikista parhaimmat kohtaamiset on niitä, joista mulla jää sellainen olo, että minua on kuultu, minua on kuunneltu, mun kanssa on keskusteltu, mun kanssa on yhdessä mietitty, että mikä olisi nyt paras ratkaisu tai näistä vaihtoehdoista se paras. Eikä niin, että ylhäältä päin tullaan sanomaan, että olen aikuinen ihminen ja oikeustoimikelpoinen ainakin vielä toistaiseksi. Ja se on mun keho, se on sairaus, jonka kanssa minä elän joka ikisen hetken tässä maailmassa elämässäni, niin kyllä mä koen, että kauhean tärkeää on sellainen avoin dialogi. kyllä. Mulla oli taas just semmoinen samanlainen fiilis ja omasta tämän päivän käynnistä, kun olisin kuunnellut Katri Helenaa yhden kappaleen, eli hyvin ahdistunut, koska molemmat aiheuttaa itsessäni hyvin Anteeksi. semmoisen ahdistuneen tunnereaktion, niin Katri Helena kuin tämä lääkäri käänti. Mutta
Ei Katria Joo. kohtaa mitään pahaa, mutta Ei musiikkityyli ole ilmeisesti ossun. henkilökohtaisesti, ei ole, mutta kyseinen musiikki on mulle vähän sama kuin rentoutuskasetti, niin ne on molemmat semmoisia, että ne ei vaan, me ei meikäläiselle toimi, ei millään tavalla. Mm. Niin joo, se on hyvin tärkeää just se, että saisi semmoisen hyvän fiiliksen. Ja toki on niitä itsellekin sattunut, en sitä sano, ei kaikki ole ollut niin kuin negatiivisia, mutta se on vaan kasvattanut semmoisen hyvin ison kynnyksen ja sitten varsinkin kun on ihmisenä semmoinen, että kun mä jo mustalla huumorilla menen niin paljon tämän sairauden suhteen, eli en kerro läheskään kaikille kaikkea, miltä tuntuu, Mm. vaan heitän niin kuin huumoriksi, niin sitten se menee hyvin helposti siihen, että se vaatii itseltä kauheasti, että menet sille lääkärille sanomaan niin kuin se oikeasti on, ettei se lähde sille automaatiolle, mitä on monia vuosia tehnyt, että sitä lähtee vaan niin kuin heittämään, että miinanpolokiaksi mennään tuonne eturiviin vaan sitten, että kun ei tästä muuhun pysty, että mennään just semmoiselle niin kuin hyvin härskille huumorille hyvin helposti. Kyllä, kyllä. Mutta sulla oli joku Ja, tosi hieno keino, pakko tähän väliin, sori kun puhuin päälle, mutta tosi joo, hieno ei keino, mitään. miten sä lähestyt lääkäriä. Joo, sanotaanko, että kyllä mullakin, vaikka mä kohta jaan niitä mun niin kuin omia semmoisia käyttäviä taktiikoita, mutta sanotaanko, että kyllä niin kuin, että varsinkin jos on uusi lääkäri, niin kyllä mä voin sanoa, että olen mä kaikista ennakkotoimenpiteistä ja muista huolimatta niin aina aika jännittynyt. Että semmoinen niin kuin, että mikä mä oon esimerkiksi yksi näistä keinoista, niin on se, että otan nykyään tukihenkilön aina mukaan vastaanotolle. Että usein mun puoliso tai mun sisko tai sitten tarvittaisiin henkilökohtainen avustaja, että he harvemmin siellä mitään puhuu siellä vastaanotolla, ellei nyt sitten erityisesti heiltä kysy, tai mä toki aina annan mahdollisuuden heille myös kysyä kysymyksiä, jos läheinen on mukana. Mutta lähinnä semmoiseksi omaksi niinku henkiseksi turvaksi. Ja toisaalta myös se, että olen huomannut, että se on ihan hyvä, että on kahdet korvat myös siellä vastaanotolla. Ja sitten mä samaistun niin paljon tuohon, kun sä sanoit, että niin kuin kaikille näytä ja kerro, niin on myös se, että kyllä esimerkiksi mun puolisoni useamman kerran siellä kipulääkärin vastaanotolla on toiminut mun tulkkina, että kun CRPS-potilaat tietää, että aina hammastikulla tökitään ja pumpuleella sivellään, niin mä saatan siinä vähän kiemurrella ja näin, ja sitten mun mies tulkkaa, että joo, sitä sattuu niin kuin ihan helvetisti, että sen tekisi mieli huutaa. mutta että tavallaan jotenkin on niin sillä tavalla kans tämmöiseen, niin kuin, että jos en nauraisi, niin itkisin. Että se on vähän niin kuin se munkin semmoinen, se on suoraan sanottuna suojausmekanismi. Siis se, että vaikeista asioista ja tämmöisistä itselle rankoista asioista, niin jotenkin niitä on psyykkisesti itse helpompi kestää, kun niille voi vähän nauraa. Mutta sitten tuollaisessa lääkärikohtaamisessa ei välttämättä aina ole niin hyvä juttu, niin kuin sä itsekin sanoit. Mm-hmm. Mutta sanotaanko, että semmoinen, mikä ehkä kaikista eniten on vaikuttanut mun, tai se, että miten mä nykyään suhtaudun niihin lääkärikäynteihin, niin ensinnäkin on se, että mä en enää ajattele, että lääkärit on seuraavia Jumalasta, että ne tietää kaikesta kaiken. Että ne on niin kuin ihmisiä ja toisaalta he myös tekevät virheitä ja näin, mutta tavallaan semmoinen, että se mun, mä koen, että mä olen oman sairauteni ja oman tilanteeni paras asiantuntija. Ja en mene silleen ylimielisesti, mutta tavallaan semmoisella tietynlaisella itsevarmuudella. Ja sitten toinen on semmoinen, mikä mä on myös tajunnut tässä matkan varrella, niin on se, että odotukset on realistiset sen lääkärikäynnin suhteen. Eikä se, että jos se menee lääkärikäynnin, niin kuin varmaan itsekin alussa meni silleen, että no niin, nyt annatte mulle ne lääkkeet ja mä tästä paranen. Niin sellaistahan CRPS:n kohdalla yksikään lääkäri ei pysty tekemään. Lääkäri ei pysty meitä parantamaan siinä yhden vastaanottokäynnin aikana. Se on täysin mahdotonta. Että tavallaan semmoiset realistiset odotukset siihen, mitä sieltä lääkäriltä hakee. Nämä on ehkä nyt sellaiset kaksi hyvin tärkeää aspektia. Ja sitten mulla on käytössä tämmöinen itse kehittämäni työkalu, Word-tiedosto, joka mulla on tietokoneella tallessa ja mä päivitän sen aina ennen jokaista lääkärikäyntiä. Siellä on mun nimi ja mun henkilötunnus ja sitten on päivämäärä, milloin mä sen olen päivittänyt. Ja mulla on siinä semmoinen ensimmäinen sivu on, että mun tämän CRPS ja siihen liittyvä tämä taustatieto. Et siellä lukee tiedot tästä mun tapaturmasta, milloin se on tapahtunut, miten
Ja sitten siellä on listattuna, että miten tämä on edennyt tämä mun sairaus. Ihan siis kronologisessa järjestyksessä. Mä oon aina tavallaan lisään sinne perään aina ranskalaisen viivan, kun joku uusi oire tai jotain tapahtuu. Mulle on kokeiltu jotain hoitoa tai lääkitystä kokeiltu. Ja tavallaan se on semmoinen niin kuin tarina, mutta ranskalaisen viivoja hyvin, niin kuin hyvin suoraviivaisesti simppelit lauseet. Että niin kuin, tosiaan vaan niin sellaiset muistiinpanot. Et siitä on niin lääkärin helppo skannata läpi, että kaikkea tämmöistä on tehty. Ja tämä on niin se, että, ja miten se on levinnyt ja muuta, milloin se on levinnyt minnekin ja näin. Koska mä en ainakaan itse enää muista. Että jos mun pitäisi nyt kertoa, että milloin mun CRPS on levinnyt mun vasemmasta jalasta mun oikeaan jalkaan, niin kyllä mä nyt niin about ehkä tiedän, mutta sitten siellä paperissa se on niin tarkalleen, että milloin se on sitten diagnosoitu. Sitten mulla on siellä listattuna esimerkiksi kaikki, no siis menen askeleen taaksepäin. Eli CRPS diagnosoidaan tällaisen Budapest-kriteeristön avulla. Eli ainakin näin mulle on fysiatri sanonut, että CRPS-diagnoosi ei voi vahingossa saada. Että diagnoosikriteerit on tosi tiukat ja se, että jos sulla ei ole CRPS, niin silloin ne kriteerit ei täyty. Niin mulla on tosiaan 3 raajassa, niin mä oon niin jokaisen raajan sinne eritellyt, että vaikka vasen jalka, ja sitten sen Budapest-kriteeristön mukaisesti luetellut sinne ne mun oireet, että mitä mulla on vaikka, että hikoilu ja karvojen kasvu on lakannut ja värimuutokset ja turvotus ja sitten kuvallut, että minkälaista mun kipu siinä sääressä on, hakkaavaa, iskevää, vääntävää, ötököitä, kaikkea tätä. Ja tosiaan niin kuin jokaisen raajan erikseen ja sitten myös mulla on kasvot, kaula ja rintakehä reagoi myös nykyään, niin myös ne sitten siinä vielä omaksi niin kuin, eritellyt. Sitten mulla on siellä lueteltuna kaikki mun käyttämät apuvälineet. Ja tämä on esimerkiksi tärkeä sen takia, että jos lääkäri kirjoittaa vaikka B-lausuntoon, niin niissä on hyvä olla aina merkintä siitä, että mitä apuvälineitä potilaalla on käytössä. Niin lääkäri ei hän ole täällä mulla kotona, koska on käynyt, että hän tietäisi tasan tarkkaan, niin se on hyvä, että se on siinä listattuna myös, että hän pystyy sieltä myös tällaiset asiat poimimaan. Ja myös niin kuin apuvälineet ja muut tukitoimet, esimerkiksi mulla on henkilökohtainen avustaja ja laittanut sille tuntimäärät ja näin edespäin. Ja sen lisäksi mä oon sit myös merkannut sinne kaikki tämmöiset niin kuin lääkkeettömät kivunlievitysasiat, mitä käytän, vaikka TENS-laitetta ja fasciapalloa ja jumppakuminauhoja ja muita. Et näkyy myös se, että mitä kaikkea mä niin kun käytän, mitä kaikkea mulla on käytössä tämän sairauden hoidossa. Sitten siellä on lueteltu kaikki, että minkälaista kuntoutusta mulla on tällä hetkellä. Esimerkiksi mulla on fysioterapiaa ja allasterapiaa ja psykoterapiaa. Ja sitten mulla on listattuna sinne kaikki sellaiset hoito- ja kuntoutusmuodot, mitä on kokeiltu ja mitkä ei toiminut. Esimerkiksi mulla RTMS-hoito valitettavasti pahensi mun tilannetta, että siitä aivomagneettistimulaatiohoidosta ei mulle valitettavasti ollut hyötyä. Ja sitten mä esimerkiksi mainitsen sen, että mulle ei voida selkäydin stimulaattoria asentaa, koska CRPS on niin laajalle levinnyt, että siitä ei tavallaan se riskileikkauksen suhteen olisi niin suuri suhteessa siihen mahdolliseen apuun, että se ei kannata. Ja kauhean pitkä, mutta tämä on oikeasti, sitä on monta sivua pitkä. Sitten siellä on mun lääkitykset annostuksineen tällä hetkellä. Ja sitten on myös lista siitä, että mitä lääkkeitä on kokeiltu ja mitkä ei toiminut. Tai mitä mä en sietänyt. Sitten lopussa on mun mielestä sen lääkärikäynnin, tai oikeastaan sen paperin ihan kaikista tärkein kohta, joka just viittaa siihen, mitä mä tuossa aikaisemmin puhuin, eli tavoitteet sille käynnille. Mä kirjaan sinne, mulla on siellä 3 tai 4 ranskalaista viivaa, mihin mä sitten laitan, että vaikka, että reseptien uusiminen ja sitten voi olla keskustelu, vaikka nyt viime kevään oli keskustelu selkäydinstimulaattorista ja mitä ne nyt sitten ikinä on. Tarvitsen B-lausunnon Kelaa varten ja näin, tai niin, mikä se milloinkin sitten on se tavoite sille käynnille. Et siinä tulee myös itse niin kuin valmiiksi mietittyä se, että minkä takia mä nyt oikeastaan sinne menen ja
mitkä asiat on pitänyt käydä läpi siellä lääkärin vastaanoton aikana, että mä voin lähteä sieltä sillä tavalla, että okei, että mä oon ihan tyytyväinen. Ja tähän mennessä niin joka ikinen lääkäri, jolle mä tämän paperin olen antanut, niin on ottanut sen tosi positiivisesti vastaan. Et en väitä, että näin välttämättä on, mutta sanotaanko, että toki silläkin on merkitystä, että miten sen antaa. Että sille, että hei, että tässä on niin kuin, että mun muistin helpottamiseksi, niin mulla on tapana antaa tällainen tiivistelmä. Toivottavasti tästä on myös sulle apua. Niin, tämä on ainakin vähentänyt tosi paljon niitä virheellisiä merkintöjä mun omakannassa myös. Joo, varmasti. Ja toi tuo niinku semmoisen niinku, tavallaan lääkärillekin varmasti sen, että tämä oikeasti niinku, tämä haluaa apua. Ja tämä on niinku oikeasti asian perästä täältä, että ei ole vaan sille, että menee siihen penkkiin istumaan, on hiljaa ja kahtoo lattia ja sanoo terve. Että just se, Niinpä. että tulee niin kuin omana itsenään sinne ja tämmöinen tilanne ja nyt tarvin apua. Niin se on Kyllä. tosi hyvä ja siinä Joo. just niin kuin meillä molemmilla niin vähän tuo välillä ehkä unohtuu, milloin mitäkin on sattunut ja tapahtunut, niin on myöskin se oma muistilista siinä sitten mukana, että ainakaan jää sanomatta. Kyllä, ja just semmoisia, että no mitäs viime käynnin jälkeen on tapahtunut. Sitten alkaa miettiä, että milloinkohan se on ollut se viime käynti ja mitähän tässä välissä on nyt tapahtunut. Sitten voi siellä, no katso siitä ekalta sivulta. Niin, kyllä. Että siellä ne 2 viimeistä ranskalaista viivaa tai mitä ikinä. Ja sitten toki niin kuin yksi semmoinen, että jos on semmoinen tilanne, että on niin kuin, no, julkisella puolella on pysyvä hoitosuhde, mikä nyt ehkä tuntuu, että pikkuhiljaa alkaa olla niin kuin harvinaisuus, että sulla on pysyvä lääkärihoitosuhde julkisella puolella, mutta ainakin täällä pääkaupunkiseudulla, kun on Maisa käytössä, niin mä esimerkiksi Maisan kautta saatan lähettää siis lääkärille valokuvan, jos mulla on tullut joku uusi oire. Sitten mä oon tavallaan, ne jää sinne ne menee automaattisesti mun potilastietoihin ja siinä jää niinku todiste myös siitä, että koska sehän CRPS:n kohdalla myös on se yksi haaste, että kun ne välttämättä ne sun oireet ei just sillä sekunnilla näy, kun sä oot siellä lääkärillä, joku vaikka jalan turvotus. Ei se välttämättä ole just sillä hetkellä sinä päivänä, kun sä siellä lääkärissä oot, niin se turvotus päällä. Niin tavallaan valitettavaa on se, että pitää vähän niin kuin omaa selustaa myös pelata tässä. Että kyllä mä siis vastaanotollakin välillä näytän niitä videoita ja kuvia sitten, että jos joku oire ei sitten tule näkyviin, joku uusi vaikka. Mutta siihenkin silleen kannusta, ei sitten nyt tarvitse elämänuraa tehdä, mutta semmoisena että pystyy ajamaan niin kuin omaa asiaansa parhaalla mahdollisella tavalla, niin nämä on tämmöisiä niin kuin työkaluja sen asian helpottamiseksi. Joo, ja sitten kun moni niin kun lääkäri, totta kai ne on hyvin kiireisiä, niin hyvin helposti lähtee päälle puhumaan. Jos alat kertoa, niin ne heti vähän niin kuin oikaisee, niin tuolla välttää senkin, että ei jää niin kuin sitten tavallaan alakynteen heti kättelyssä siinä hommassa. Kyllä, joo. Ja sitten kun on vuosia jo tässä niin kuin tätä sairastanut, niin sitä on tosiaan sitä historiaa. Ja se on hirveän raskasta myös henkisesti se, että kun se joudutaan aloittamaan alusta. Mutta tavallaan tämä helpottaa siihen myös. Että sun ei tavallaan tarvitse siinä nyt niin kuin sitä 20 minuuttia, tai mikä sulla sitten, niin kuin mikä on musta aivan järjetöntä, että tämmöinen krooninen sairaus ja sitten vastaanottoaika on ehkä 20 minuuttia. Eihän se riitä mihinkään. Niin tavallaan ei tarvitse sitä kallista aikaa käyttää sit siihen, vaan sit voi keskittyä enemmän niihin tärkeisiin asioihin, minkä takia sinä olet sinne hakeutunut. Kyllä, se on ihan totta. Mä mietin vähän sellaista, että kun meillä ei liikaa niin kuin tämmöistä niin kuin tämmöistä niin kuin tietoa ja muuta ole suomen kielellä, niin mä vähän ajattelin, että jos mä laittaisin tuonne meidän Instagramin puolelle sinne linkkien taakse, eli sinne meidän niin kuin profiili, jos mennään, niin siellä on sellainen linkki Linktreeihin, niin jos mä laittaisin sinne sellaisen PDF-tiedoston, jonka voi sitten halutessaan sieltä käydä nappaamassa itselleen, ja jos olisi niin kuin ikään kuin nämä pohjat valmiiksi, ja toki siitä voi tehdä sitten ihan oman versionsa, että voi ottaa sieltä vaan ne ideat käyttöön ja näin, mutta tämmöinen pieni kädenojennus vertaisille, niin käykääpä klikkaa meidän Instagramin seuraajiksi, niin saatte sieltä sitten haettua. Eli se löytyy Instagramissa niin kuin kompleksinen.kaksikko. Ja meillä on itse asiassa nyt myös Facebook-sivu. Yeah. Samalla nimellä löytyy nyt myös Facebookista. Niin katsotaan, jos mä saan myös sen sinne jollain tavalla
sit myös jakoon. Eiköhän me jotenkin se sinne saa, kyllä mä uskon. Joo, kyllä me ollaan niin taitavia tässä tekniikan kanssa Kyllä, molemmat. ehdottomasti siis. Se on meidän vahva osa-alue, tämä tekniikka, niin varsinkin tietotekniikka, niin kyllä me onnistutaan tässä. Kyllä, olen Ehdottomasti. diginatiiveja. Kyllä. Savumerkit olisi ainakin itselle paljon helpompia kuin tämä tietotekniikka. Hyvinhän tämä on tähän asti mennyt, että miksi ei No, jatkossakin. toivotaan näin, kyllä. Hmm. Joo, kyllä se on niin kuin, iso apu tommonen tosiaan, kun sulla on niin kuin antaa oikeasti tavallaan näyttää, että sä oot tosissaan siellä lääkärissä. Niin kyllähän se on. Itse olen Kyllä, käyttänyt siis tätä minun suorasanaista lähestymistapaa, niin tosin silleen niin kuin vähän muunneltuna, että ei ihan niillä arkisanoilla, mutta sille niin kuin tuonut sen esiin, että jos on alkanut päälle puhumaan, niin on puhunut kahta kauemmin päälle. Että sen on pakko olla hiljaa. Niin kyllä. se on niin kuin auttanut. Toki itse huomasin silloin yhdessä vaiheessa sen, että kun on hyvin paljon tatuointeja, niin vaikka sen ei nykypäivänä pitäisi tuoda enää niin kuin minkäänlaista niin kuin ennakkoasennetta, niin se tuo aika paljon. Eräskin Joo. sanoi kerran, että no onhan sulla on tatuointeja, että en nyt ihan voi kovin arka olla. Niin sanoi, että no, mutta ootko miettinyt, että ne on voitu ottaa ennen sitä CRPS, että siinä voi olla pieni semmoinen aika, että Kyllä. en mä Toi on muista. tosi, joo, toi on tosi harmi ja itse asiassa tästä tuli hyvä kun toit tämän esille, koska mulle tuli myös semmoinen ajatus mieleen itsellä, että mä myös mietin sitä, minkä näköisenä mä menen lääkärille. Mm. Että tälleen niin kuin naisena mä itse siis tykkään meikata ja se tuo mulle myös näin sairastuneena, niin siis meikkaaminen ja ylipäätään ihonhoito on mulle semmoinen tärkeä niin kuin rituaali ja tavallaan tuo mulle semmoista normaaliuden tunnetta, että mä vähän ehostan itseäni, niin mä en näytä niin sairaalta vielä peilissä. Mutta sitten kun mä menen lääkäriin, niin kyllä mä voin rehellisesti sanottuna sanoa, että mä jätän kyllä niin kuin silmäpussit peittämättä ja en laita poskipunaa, että näyttäisin piirteemmältä ja korkeata ehkä vähän ripsiväriä, että näyttää nyt siltä kuitenkin, että on huoliteltu. Että tavallaan tässä on niin kuin tämä, että ei voi mennä niin kuin liian terveen näköisenä, mutta ei sitten kuitenkaan niin kuin silleen hiukset rasvasina ja tiedätkö, niin kuin likaisissa reikäisissä vaatteissa, vaan että tavallaan pitää olla niin kuin jotenkin sen näköinen, että huolehdin itsestäni, mutta kuitenkin niin, että en nyt niin kuin näytä täysin terveeltä. Mä en tiedä, saatko kiinni, Joo, mitä siis tarkoitan. pitää löytää semmoinen kultainen keskitie sen kärsivän ja Joo, pärjäävän väliltä. Näin mä se on itse just ajatellut. näin. Kyllä, Et kyllä. se on hyvin Ja hankalaa just se, kun riippuu niin paljon ihmisestä, kuka sua katsoo, koska joku sitten voi ajatella taas, että se sairaus vaatii tietyn näköisen näön, vaikka se ei sekään just saisi näin. näin olla, mutta Kyllä, just näin. tosi Kyllä. pahoja. On. Ja yksi semmoinen, niin kuin mikä mulla niin kuin, tällä kun mä mietin lääkärikäyntiä, semmoisia ehkä niin kuin, nyt jos mä mietin negatiivista kohtaamista, niin yksi semmoinen lausahdus, mikä mulla on jäänyt niin kuin hyvin voimakkaasti omaan mieleeni, on se, että et sä kotona makaamalla parane. Mikä oli niin kuin sille aika karu lausahdus, koska mähän teen ihan hirveästi oman toipumiseni eteen töitä, ja mulle nimenomaan on ollut tosi vaikea oppia se, että mun pitää levätä. Että kun olen tottunut tekemään paljon, mä oon niin kuin ollut tämmöinen, voin sanoa suoraan sanottuna ylisuorittaja, niin tavallaan se tuntui semmoiselta määrältä rätiltä naamalle silleen saada lääkäriltä, että et sä kotona makaamalla parane. Ja siihen mä sitten totesin, että no en mä parane tästä muutenkaan, että tämä on krooninen sairaus, että mä tarvitsen sitä lepoa, jotta mä jaksan kuntouttaa, että mun keho pysyy sillä tavalla semmoisessa voinnissa, että mä pystyn kuntouttamaan itseäni, mä tarvitsen myös lepoa. Että tästä kyseisestä lääkäristä kyllä siis tein sit myös ihan valituksen ja sain sitten itse asiassa vaihdettua itselleni uuden lääkärin, että hän oli siis mun hoitava lääkäri, joka oli siis jo mua useamman vuoden hoitanut niin hänellä tuli ilmeisesti joku mitta sitten täyteen tai jotain muuta ymmärryksessä. Mutta sitten taas niitä positiivisia kokemuksia, jos lääkäreistä sanoo, niin kyllähän sellainen herättää suurta luottamusta, kun sä huomaat, että lääkäri ikään kuin, miten mä sanoisin tämän, että jos hän kysyy mun toimintakyvystä, niin
se riittää, että mä sanon, että mulla on niin kuin valtavan suuria haasteita siinä toimintakyvyn kanssa. Ja sitten sieltä tulee, onko sulla tällaista. Sitten on silleen, mulla on keksinyt tällä hetkellä mun hoitava lääkäri on tällainen, joka on siis nimenomaan siis CRPS on yksi hänen niin kuin, sitä osaamisaluetta. Ja siis se on aivan valtavan suuri helpotus. Ja se, että älkää antako periksi. Mä voin sanoa, että mulla on mennyt tässä nyt niin kuin melkein 3 vuotta, 2,5 vuotta meni siihen, että mä niin kuin onnistuin löytämään ympärilleni semmoisen hoitotiimin. Siis, ja hoitotiimiin mä tarkoitan sitä, että mulla on siis on niin kuin hoitava lääkäri, joka nyt siis sattuu myös olemaan kipulääkäri. Aikaisemmin mulla oli hoitava lääkäri ja sitten mulla oli kippupolilla oli kipulääkäri, mutta mulla ei ole enää hoitosuhdetta kippupolille, niin nyt mun hoitava lääkäri sitten onneksi on asiantuntija. Ja sitten että mulla on niin kuin fysioterapeutti, joka on asiantuntija. Mulla on allasterapeutti, joka on asiantuntija nimenomaan tästä mun sairaudesta. Mulla on psykoterapeutti, joka niin kuin osaa mua auttaa myös niin kuin näiden kipuasioiden kanssa. Sitten mulla on vielä coachi Justin siellä niin kuin Instagramin tai onlinein kautta. Ja sitten totta kai kaikki läheiset ja muut. Mutta tavallaan se, että älkää tyytykö myöskään niin kuin sellaisiin ammattilaisiin, jotka ei teitä, niin kuin, että tulee sellainen olo, että ei just synkkaa tai he eivät osaa sua auttaa. Koska kuitenkin niin kuin tämän CRPS kanssa, miksi tämä mun lääkärini sanoi tuossa viime käynnillä, sanoi, että kaikista tärkeintähän on se kuntoutus. Että sen toimintakyvyn, niin kuin sen olemassa olevan toimintakyvyn ylläpitäminen ja sitten sen mahdollinen parantaminen. Että se kuntoutus on niin kuin se kaikista tärkein asia. Että tavallaan että siihen saa itselleen niin kuin hyvät eväät. Ja totuushan on se, että loppupeleissä se on susta itsestä kiinni. Että se fysioterapeutti tai allasterapeutti ei sun puolesta niitä asioita tee tai jätä tekemättä. Niin kuin mun kohdalla on ollut paljon tätä tekemättä jättämisen opettelua. Et se on sen oman sairauden omistajuuden ottaminen, niin se on kyllä ihan niin kuin mun mielestä ainakin omasta kokemuksesta ollut kaikista tärkein ja myös kaikista voimaannuttavin asia. Joo, ja just se, että opit niin kun löytämään sen keinon, että löydät ne, mitkä itselle toimii siinä tavalla, että miten sä pääset niin kun tavallaan tekemään harjoitteita, mitkä auttaa juuri sulle. Koska itselle, niin kuin sulla on kauhean hyvä, kun sulla on toi hoitotiimi. Meikäläisen hoitotiimihän on mehtätyöt ja mönkiäkrossi. Niin kuin ihan käytännössäkin, että mulla ei niin kuin semmoista hoitavaa lääkäriä, mulla ei ole ikinä ollut mitään niin kuin omaa lääkäriä. Eikä ole kyllä nyt niin kuin hoitokontaktiakaan oikeastaan mihinkään suuntaan sinällään niin kuin lääkepuolella, mikä on huono asia. Se ei ole missään nimessä hyvä. Mutta mulla taas sitten toimii semmoinen tavallaan omaehtoinen siinä mielessä, että mä niin kuin kauhean paljon teen sen eteen, että pysyy se liikkuvuus ja kävelen paljon ja sitten tietysti nuo harrastukset, mitä sitten tehdään niin kuin kipupotilaiden eteen, niin ne auttaa sitten, koska ne motivoi niin paljon sitten, vaikka itse ei kiinnostaisi välttämättä lähteä tai koskisi, niin sinne kun menne, niin äkkiä ne ajatukset unohtuu, kun pitää keskittyä, että pysyä siinä raalla, niin se on niin kuin ihan se lähtökohta numero 1. Mutta just tommonen, että niin kuin kaikille ne omat keinot. Kyllä, ja sanotaanko näin, että tämä oli hyvä, kun meitä on tässä 2, koska sulla on myös niin paljon pidempi jo historia tämän sairauden kanssa, että se voi olla, että sä et välttämättä ehkä silleen samalla tavalla edes tarvitse enää semmoista kädestä pitää niin kuin ohjausta. Ja sanotaanko se, että mikä on myös tärkeää, niin on se, että jokainen löytää sen oman motivaation, sen, että miksi. Kyllä. Et miksi minä nyt vaikka haluan sitä omaa toimintakykyäni ylläpitää. Että mikä se on se syy, että onko se nyt vaikka, että mulle tulee nyt yksi tuttava mieleen, joka esimerkiksi hän haluaa pystyä leikkimään lasten kanssa. Et se niin on se hänen motivaationsa siinä, että hän haluaa ylläpitää sitä olemassa olevaa toimintakykyä, liikuntakykyä. Ja niin kuin, joku haluaa matkustella tai tehdä työtä tai just ajaa mönkiä tai mulla niin kuin, että haluan johtaa sitä mun kuoroa, että mä teen kaikkeni, että mun toimintakyky pysyisi semmoisella, että mä voin sitä mahdollisimman pitkään tehdä.
niin se on siinä kuntoutuksessa ja näin. Mutta sitten on tavallaan niitä hetkiä kuitenkin varmaan, että sit vuosienkin varrella, että jos tulee niitä hetkiä tai kun tulee niitä hetkiä, että tilanne muuttuu suuntaan tai toiseen, tulee jotain uusia haasteita tai uusia oireita, niin toki siinä kohtaa sitten, että on se joku lääkäri. Ja tästä täytyy sanoa nyt, että niin kuin asia, josta olen jopa tuonne niin kuin eduskunnan suuntaan ollut niin kuin yhteydessä, niin on tämä hyvinvointi näiden alueiden tuoma eriarvoisuus kipupotilaiden hoidon suhteen. Et siinä on ihan valtavia eroja ja todellakaan siis ylipäätään kipupotilaiden hoito Suomessahan on aika surkealla tolalla tällä hetkellä. Meillähän ei ole mitään akuuttiosastoa vaikka sairaaloissa, minne meidät otettaisiin, vaan sitten meidät tarpeen vaatiessa laitetaan jonnekin. Ja just tämä, että nyt kipupoleja on suljettu ja niin kuin niitä asiantuntijoita muutenkaan, kivunhoidon asiantuntijoita, kun Suomessa ei muutenkaan ole liikaa, niin tämä maantieteellinen eroavuus kyllä nyt myös on tosi väärin. Sitä se on. Ja just se, että tavallaan se, että jos sä meet niin kuin tavallaan katkaisee kipua jonnekin ensiapuun, niin kun et voi tietää yhtä, että katkeeko se siellä vai paheneeko se siellä vai saako siitä vaan semmoisen surkuhupansa hauskan reissun ja uuden diagnoosin astmasta. Niin joo, sulla oli tämä ihan. Kyllä. Kivun takia menee ensiapu ja sitten saa astmadiagnoosi. Niin se on hyvä. Se on ihan positiivinen, että ainakin jotta ne siellä tutki, mutta ilmeisesti meni paperit sekaisin. Mutta no niin, se, näin se on. Niin, että just se, että saataisiin niinku se niinku, ees niinku paikasta riippumatta missä päin Suomeen olet, niin ees se mahdollisuus päästä sinne niinku kipupolille tai ees niinku järkevään aikaan päästä kipupolille, kun mullekin sitä aikoinaan silloin ennen kuin sitten kuntoutusjaksoille pääsin, niin sitä meinattiin kipupolille Kuopioon laittaa, mutta sanoo suoraan, että siinä on 9 kuukauden jono, että ihan turha suoraan laittaa sinne jonoon, kun et sä tee sillä mitään. Niin. Joo, mä olin kanssa silloin joku varmaan 8-9 kuukautta Helsingin kipupolille jonossa ja loppujen lopuksi olin siellä sitten 1,5 vuotta siinä hoitojaksolla. Yleensähän se on 6 kuukautta, mutta mulla kun sitten näitä erilaisia hoitoja lähdettiin sitten kokeilemaan ja tehtiin myös tämmöisiä, mä osallistuin yhteen tutkimukseen myös, missä tehtiin tämmöinen vähän kokeellisempi hoito, mistä voi joskus toisella kerralla kertoa, mutta niin sanotaanko se, että onhan se kipupolikin sellainen enemmän niin kuin konsultoiva paikka. Ja se, mikä ainakin niin kuin omakohtainen kokemus on siitä, että kun viikonloppuna päädyin ensiapuun, niin kipupolihan on viikonloppuisin kiinni ja myös iltaisin. Et sieltähän ei sitten, vaikka aina sanotaan, että voidaan kipupolin lääkäreitä sit konsultoida, niin se on vaan arkisin 8-4. Että sitten kun yhden viikonlopunkin ennenkin sitten siellä ensiavun kivikovalla muovipatjalla, kun makasin, odottelin, että tulisi maanantai-aamu kello 8, että saataisiin niin kipulääkäri kiinni, niin ei se niin kuin hirveästi naurata. Ja sitten sanotaanko, että apuahan on niin kuin saatavilla, mutta se on sitten siellä yksityisellä puolella, että sit jos niin kuin on taloudellisesti mahdollisuus, niin kyllähän kaikenlaisia hoitoja ja muita saa kyllä ja on päteviä lääkäreitä Suomessa. Mutta sitten se on sitä yksityistä kautta ja sanotaanko, että kuitenkin tilanne on se, että aika moni CRPS-potilas niin taloudellisesti on aika heikossa asemassa. Kyllä. Niin se ei ole niin helppoa, että mä sinne vaan nyt sitten yksityiselle puolelle. Nimenomaan. Se on ihan totta. Ja toivottavasti joku kokee tästä semmoista apua, koska mä veikkaan, että varmasti monelle se, että me vaan tästä puhutaan, niin on jo semmoinen apu. Ja eritoten noin niin kuin vinkit, mitä sultakin on, niin kuin toi pohja, joka tulee sitten tuonne sosiaaliseen mediaankin saataville, niin on varmasti iso apu monelle. Ja tuo semmoista turvaa siihen käyntiin. Kyllä. Ja tehdään tästä semmoinen niin kuin kansanliike. Kyllä, nimenomaan. Aloitetaan me kouluttaa näitä lääkäreitä siis niin siihen, että miten meidät kohdataan ja miten meitä hoidetaan. Et ei sillä tavalla, niin kuin, pyritään välttämään semmoista hyökkäävyyttä ja semmoista, niin kuin, se ei kannata eikä se kanna minnekään, mutta semmoista niin kuin yhteistyössä, ja me toivon, että lääkärit ottaa sen askeleen sit myös kohti meitä tai muu hoitohenkilökunta, että niin kuin, et me ei odoteta, että tiedätte tästä meidän sairaudesta kaiken, koska tästä ei tiedä kukaan kaikkea, mutta että mä tarviin nyt apua ja mä toivon, että me voidaan yhdessä miettiä, mikä se tapa on, miten sitä apua saa.
Milloin me lähdetään Yes. könkkäämään Arkadian mäkeä rappusia ylös? No tästä on Eri ollut, mulla on vieressä. ollut kahden kansanedustajan kanssa on ollut tästä puhe jo pitemmän aikaa, että menisin heitä sinne tapaamaan, otan sut kyllä ehdottomasti mukaan ja näin, mutta laitetaan nyt tämän syksyn tähän agendalle, että tehdään se tapahtumaan, laitetaan se tapahtumaan. Tehdään sieltä podcasti sitten suoraan. Otetaan Se olisikin vierailevat hyvä. vieraat sieltä, kuule kansanedustajat nappastaa, niin siinähän sitä on. No kuule, tässä oli idea. Täytyykin linkata tämä meidän jakso nyt näille kansanedustajille. Mä Niin ajattelin, että sä saavat teet itselle haasteen ottaa muistilistan vastaan. nyt siihen alle, että pitää muistaa vielä sitten huomenna. Mutta hei, näytä Ville sun, ainakin nyt neille, jotka YouTuben kautta katsoo, niin näytä sun muistilista. Se on niin Mulla paras. on, otapas, tuolta näkyy. To-do-muistilista on mulla, eli on tatuoitu käteen niin kuin 3 viivaa ja tsekkiboksit, että siihen voi kirjoittaa 3 päivän tärkeintä asiaa ja sitten merkata, että ne on suoritettu. Ne on mulla niin kuin semmoinen oma to-do-lista. Nyt on ollut aika hiljasta tässä viime aikoina, kun on vähän tuo arki muuttunut, mutta kyllä ne aina tasaisin väliajoin käytössä on. No nyt laitat sinne, että podcastin Niin nauhoitus, on, podcastin eduskunta editointi ja ja eduskunta. voisi tatuoida ja sen siihen, että se pyssyy siinä sitten noissa menossa mukaan. Kyllä, ja sanotaanko näin, että eihän tietenkään tämmöisiä mitään tämmöistä tapaamisista välttämättä mitään suurta saman tien tapahtuvaa ihmettä on, mutta sanotaanko näin, että jos ei me pidetä itsestämme ääntä, niin kuka sitten pitää? Niinpä. Että se on myös nyt meidän tarkoitus tällä podcastilla, että luodaan tämä meidän Suomessa olevien kipupotilaiden ja CRPS-potilaiden niin kuin yhteisöstä sellainen yhteenkuuluva ja vahva. Ja kutsutaan teitä mukaan. Ja menkää tosiaan meidän Instagramiin seuraajaksi, eli kompleksinen.kaksikko ja sama Facebookissa. Ja mut löydät Instagramista semmoisen nimen alta kuin CRPS-elämää, eli elämää, mutta ilman ääpistettä. CRPS-elämää. Joo, ja mut löytää sieltä ihan crps.jatka. Sillä löytää sitten mun tili, että sekin saa ottaa kyllä ehdottomasti seurantaa ja viestiä laittaa Kyllä, tulemaan. ja niin olette laittanutkin. Kyllä. Kyllä. Kauhean hyvä. Tästähän tuli oikein iloinen loppupeleissä tästä meidän jaksosta, vaikka aiheen otsikko ei välttämättä kaikista ole se iloisin, mutta hyvin tärkeä aihe ja oli ilo sitä jakaa kanssasi ja kanssanne. Kiitos samoin ja kiitos kaikille kuulijoille ja sanotaanko, että just näistä vaikeista asioista pitääkin puhua. Kyllä. Näihin viisaisiin sanoihin on hyvä lopettaa, joten oikein mukavaa viikon jatkoa ja ensi viikkoon. Hei moi vaan! moi!